Morjesta! Morjesta! Se olisi joulukuun kauppakassivideo. Ensinnäkin akku vettä. Vettä akkua. Klaapeen. Siellä on spraittia. Tossa mä sitten piti ottaa tuolta noin, niin joskus se katsoo saatana, näkeeköhän sen sitten. Täällä on pari kaljaa. Laitoin sieltä takaseinään kiinni saatana ja mulla on pitänyt pari vuotta. Sulattaa ne! Se ei osaa sitten sinne vahvia vähän seinässä kiinni. Joo, ei hätää, jatkuu. Niin. Pizza pronto. -30%. Ihan jees. Täytyy valtaista tätä pari senttiä tilata. Pizza pronto jää kaappiin. Rupee pizzat räjähteleen. Saatana! Varsinkin kun tämmöstä ottaa ja unohtaa jotakin räjähtävää uuniin. Ilotulitteita. Tässä on tämmönen alkupala, uutuus, kokkikartanon lihapullat kermakastikkeessa. Missä kastikkeessa? No kermo, mitä te muuten luulette? Sitten on tämmösiä helvetin kaasumyrkkypulloja, ei kun pyöriköitä, herkkupyöriköitä. Saadaan hyvät hajusteet. Sitten on tämmönen porsaspasta. Porsailupasta, 300 grammaa, kokkikartano sekin. Pate siirtynyt paremmille ajoille. Jäädenkin unohtamatta mustaa. Patteria. Sillu kympille terveisiä. Koita sinäkin sitä hapan edohommaa. Mä en enää viitti testata, mua vahingossa asti. Ihmettelin vaan. 30 päivällä perse huutaa, hursa peetaa. Tästä pari punasta. Ja totuus ei unohtuisi. Kuka se totuus aijan nyt sitten olikaan, mikä ei punasta? Pistäkää kommentteja. Toki voi heittää sijoille toi rasva. Ensi vuoden sijoille. Paljonko muuten sikaa lihotetaan? Nyt tehdään kinkku. Joo, sitten koneet päällä ja menossa. Kauppakassivideo.